ensin nuo postit. Tämä on tullut sieltä Puffilta. Puffilta on tullut tämä paketti ja se Puffi on se sähkötupakka kaappa. Tämmönen löytyy tieltä ja täällähän on tämä Pro-tankki 2 on tiellä. Tuon näköinen tankkihan se on. Tämmöisessä hienossa kotelossa. Tämä on hyvä, niin suohtaa tuo sähkötupakka tuos niin vaahtiin, niin se pitää höyrytellä enemmän nyt. Se on kunnon tankki. Puffi. Tervalakuva on tuossa ja tuossa on tuommoista kuin Haikvoltakin. Näissä ei ole nikotiinia ollenkaan näissä nesteissä. Mutta mullahan on tuolla niitä vaikka kuinka paljon niitä sitten nikotiinia. Mullahan on vaikka kuinka paljon tuolla sitten nesteitä, missä on nikotiinia. Että tullut ihan kirje. Kirje jostain. Sieltä löytyy näköjään tommosia leikkitatuointia. Sitten löytyy tommosia tarroja näköjään. Nuijamies. Kyllähän minä nuijamies tavallaan olen, että jalkapelistä löytyy nuija ja näin. Joo, siinä on näköjään piirustus. Hieno piirustus. Laitetaan se seinälle sitten tuohon johonkin. Tuo piirustus ja sitten on kirje. Moropottu on seurannut sun videota myöskin alusta asti. Sun videot on todella asiallisia. No en minä tiedä onko ne asiallisia, mutta jatka samaa rataa. Väsäsin tossa pienen fanartin. Toivottavasti tykkät. Pistin myös kirjekuoren postimerkinen osoitti, niin pistä tarroja tulee. Ei muuta. Terveisin Santus, aka Santtu. Joo. Kiitos Santulle. Santulle kirjasta ja laitetaan sinne tarroja ja laitetaan sitä Santulle, niin kivien menee. Kiitos posti, siellä laitetaan tuohon sitten tuo piirustus seinälle.